hei pakko kertoa tää yksi juttu, kun meidän lähelle avattiin se uusi eläinkauppa. Marsu, onko se vähän tylsä? Tämmösen mä oon aina halunnut. Menee ihan omia polkuja. Ai! Tää on taatusti jotain uutta. Sut on nyt, tietsä, valittu supermarsujen joukkoon. Simo on mun paras kaveri, mutta monen mielestä outo. Rasvantero kiusaa sitä. Jee, yeah, supervoimat! Voinko mä nyt rakittaa rasvantero? Voimia ei saa käyttää väärin! Sen isäkin on outo. Sillä on sellainen levaruokakioski rannassa. Meren puukamasta on noussut parvi silakoita kostumaan ihmisille. Myrkytetty silakka on vihainen silakka. Ne pitäisi saada turvaa jonnekin. Ois täti sanonut. Te ette saa muuttaa pois. Emilia! Hui! Mä tiedän, missä tää kaikki johtuu. Terroristi pois merestä! Mä oon supermarsu, tajutko? Vähän olo olla joku marsu, mut silti mä oon supersankari. Mä sä tollaset hankkinut. No hienot. Hei, laita ne vaikka vappuna. Kalabalik.